I don't wanna be another one. Pay for the things I never done. Don't let go to my love. Can I get to your soul? Can you get to my thoughts? Can you promise we won't let go? All the things that I need, all the things that you need, we can make it feel so real. 'Cause you can't deny. Sulla on nyt on kaiken kaikkiaan. Nouseeko joku sieltä ylös? Mä se ehkä Nokia-areenaa eka peli. Pelattiin Ilves Tappara ja Tappara Ilves päkkymä iltoina ja ihan mahtava fiilis. Ja väliin jo Tanuskin hetkeksi. Klingberg uudestaan. Haastaa pakin, panee kärkikynää ja heittää rystyltä kiekkoon verkkoon. Joo, hieno maali. Aika nätti. Oli hieno maali siinä, että Klingbergillä itse asiassa oli pari minuuttia sitten. Hieno maali, rystyllä kakkoa. Kyllä startti on ollut tällä jätkällä. Suoritusana komea. Edesikö mahdollisesti jotain siinä? Mun mielestä ei ollut mitään, mä en ainakaan mitään, mutta Joka tapauksessa tyylikäisen suoritus tämä maali, ja se vaikuttaa silleen, että teki nettosta vielä. Kiekon tavoittelee Mattila erinomaisesti, katkaisee Malek tuon. Kiekko pysyy edelleen Tapparalle, jolla on vahva vyörytys ja sinne se lopulta menee. Ja se on Tuulola, joka iskee sieltä tämän paikallispelin avausmaalin. Tapparalla pitkä, vahva jakso ja Tuulola iskee ja Tappara siirtyy ottelussa 1-0 johtoon. Minuuttia Tappara tulee vahvasti ja jälleen on kiekko verkossa. Pienestä kulmasta iskee Tappara 2-0. Joskinen ja pienestä ja Ilveksellä momentumi. Sitten Freemanille kiekko. Freeman ampuu ja kiekko muuttaa suuntaa tai oliko ohjaus. Ja se on Gazda, joka sieltä laittaa lapaa väliin. Ilveksellä hyvä jakso, vahva jakso ja se tuottaa tulosta. Tulee mestari, Tuto, Tepsi, HPK, Jyppi, Jokeri, Ilveksessä toinen kausi ja sitten pölisee! Nyt se tulee! Klingberg pääsi jo kerran tälläämään avauserässä, sitä ei hyvä. Ilveksen vuoro tulla. 1,5 minuuttia jäljellä. Kiekon menetys on paha ja nyt on Granaat irti! Granaatko ratkaisee? Kyllä! Onko siinä ratkaisu? Irtokiekko! Filip Granaatille, joka pääsee täysin yksin läpi ja ujuu. Gazda. Puoli minuuttia Ilveksellä aikaa. Ja siitä toisen ratkaisu tulee. Kyllä tulee! Ja se on Rauhala, joka iskee tyhjiin ratkaisumaalin 4-2 ja tämä